Koska krapulassa on mukava tehdä videoita, niin tehdäänpä tänään toinen video Tupikonin videon lisäksi. Jason julkaisi tuonne Nelinpelin sivustolle. Mä laitan linkin tuonne alle, niin voi käydä lukemassa sen. Se on no, varmaan kolmesivuinen teksti about, niin se pienellä fontilla vaikka. Mutta joka tapauksessa, niin käykää lukemassa se. Ja tämä koskettaa sellaista aihetta, mistä on aika paljon aiemminkin puhuttu, ja ehkä enemmänkin siinä, että pelaajat on ihan syystäkin pessimistisimpiä kuin aikaisemmin. Mä en ole itse joskus lähtökohtaisesti välttämättä ymmärtänyt sitä asennetta, että sä oot täysin nollapisteessä aina, ja sä et sillä mitään reaktiota se, että mitä tapahtuu oikeasti jossain tietyssä maailmassa, että niin kuin aina ollaan positiivisia ja aina etsitään se positiivinen asia ja muuta, koska mun mielestä ihmisen tunne elämään kuuluu ihan normaalisti pettymys ja pessimismi yleisesti. Se ainoa, mikä siinä on pointtina, on se, että mitä sä otat siitä ja mitä sä teet käytännössä. Eli samalla tavalla sä voit olla jostain asiasta hyvin positiivinen ja se ei näy mitenkään käytännössä, tai sä voit olla asiasta hyvin negatiivinen ja se ei näy mitenkään käytännössä. Esimerkiksi nyt vaikka se, että sä voit tosi paljon hypättää sille, jes, pelit voi tehdä tätä ja tätä ja tätä ja tätä, mutta sit sä et tietyllä tavalla oikeastaan sit, se on sellaista tyhjää hypätystä, sä et oikeasti sitten jaksa kauheasti niin todellisuudessa olla mukana siinä pelimaailmassa ja muuta, sä vaan tykkäät hypättää sen ajan jotain ja sit se on vaan silleen, eh. Ja sitten samalla tavalla, jos sä oot negatiivinen, niin sit sä voit olla sillä, että sä oot täysin pessimistinen, sä oot sillä, että sä oot hyvin kriittinen kaikkea kohtaan, mutta sitten loppujen lopuksi sun ainoa inputti siihen asiaan on vaan se, että sä sanot, että tää on paskaa ja tää on paskaa, ja sitten se jää siihen. Niin mä en näe näitä kauheasti sillä toista parempina. Ne on vaan itsessään se alkuperäinen tapa suhtautua johonkin asiaan. Mutta se, että jos sä pelaajana suhtaudut pessimistisesti eri asioihin, niin se ei tarkoita tietenkään, että kun sä nauttisit siitä harrastuksesta. Tässä mun mielestä on ihan yksinkertaisesti vaan kyse siitä ihmistyypistä tietyllä tavalla. Ja mä en sinällään ehkä nyt osaisi välttämättä tunnistaa tällaista, että etteikö siitä nimenomaan välitettäisi siitä peliteollisuudesta, mutta siis jos nyt ollaan ihan rehellisiä, niin me ei vielä enää, tai siis ei tietenkään koskaan. Itse asiassa, mutta siis se, että ei ole järkevää luottaa mihinkään pelijulkaisijaan. Ei ole järkevää luottaa niin paljon, että esimerkiksi ennakkotilaispelejä. Ja joku, joka on ennakkotilannut vaikka Aliens Colonial Marinesin, niin ei välttämättä ole kovin positiivisin mielin ennakkotilaamassa jotain toista peliä, kuten vaikka Fallout 4. Ja se, mun mielestä se, jos me puhutaan siitä pessimismistä, niin mun mielestä se on pessimismistä. Siis, no, tietenkin tässä nyt voi sanoa, että voi esittää positiivisella tavalla kritiikkiä, mutta mä en oikein tiedä, miten se käytännössä toimii. Eli jos sä vaikka lähdet tekemään jonkunnäköistä mielipidekirjoitusta tai muuten puhut ihmiselle vaikka siitä, että mitä vikaa Alien Colonial Marinesissa oli, niin oot sä jotenkin sillä, että niinku, oli nyt ikävää, että näin kävi, että joskus tapahtuu tämmöisiä tilanteita, mutta onneksi tämä pelistudio on hetkinen, mitä se on tehnyt, ei se ole tehnyt mitään positiivista. Että niin mitä sä lähdet tekemään ikään kuin positiivisella tavalla sitä? Mun mielestä on ihan suotavaa osoittaa se tunteellinen latous, mikä asiaan liittyy, eikä oikeastaan sinällään väkisin yrittää väkinäisesti olla sillä, että nyt tästä tulee positiivista, ja sitten tehdä siitä sellaista jotakin positiivista niin kuin suhtautua siihen. Et mun mielestä vihan tunteet kaikki on ihan täysin perusteltuja tunteita siinä, että jos jotain vaikka franchisea kohdellaan väärin tai petetään kuluttajien luottamusta tai jotain muuta, niin mun mielestä viha ja pessimismi on täysin perusteltuja tunteita. Eikä ne ole millään tavalla itsessään huonoja asioita. Eli tunteissa on aina se, että miten ne kanavoi. Jos sulla on vihaa, jos sulla on katkeruutta, negatiivisuutta, niin mitä sä kanavoit sen? Kanavoit sen juurikin siihen, että sä saat motivoitua itsesi kirjoittaa jotenkin kriittisesti asiasta, vaikka jonkun blogikirjoituksen, tai että sä jollakin tavalla lähet
parantaa tilannetta tai muuta. Et sen enempää kuin mahdollinen ylti- ja positiivisuus, niin ei, tai siis positiivisuus yleisestikään, niin ei negatiivisuuskaan ole lamauttavaa tai muuta. Ja jos me puhutaan siitä, että joku rakas harrastus, Jason ihmettelee sitä, että miksi se pitäisi tuntua ihmiseltä sille, että se on niin kuin joku neula kynnessä, niin, tai kynnen alla vai miten se nyt oli muotoiltu, niin eihän se tarkoita sitä, että jos sä ulkopuolelle viestit jollakin tavalla tätä asiaa, että se oikeasti vastaa sitä, mitä sä oot jatkuvasti. Niin, että jos sä nyt vaikka jatkuvasti kritisoit pelialaa, niin ei se tarkoita, että se sun, jos sulla on negatiivinen sävy, kun sä kritisoit jotain, että se on se, mikä sulla on niin kuin normaalisti, kun sä vaikka pelaat pelejä tai muuta. Mun mielestä on päinvastoin, eli mitä enemmän joku kritisoi ja suhtautuu tunteella asiasta, sen enemmän se kertoo siitä, että kuinka paljon se välittää siitä kyseisestä harrastuksesta ja kuinka mukana se siinä on. Ja tietenkin siis, jos mitä me nyt pessimistillä tarkoitetaan, niin tietenkin on se, että porukka vaikka sanoo, että on just vaikka pelaamatta paskaa tai että ei siitä pelistä mitään tule ja muuta, niin sehän on omalla tavallaan niin kuin psykologinen puolustusmenetelmäkin ja se on hyvin ihmistyyppiin liittyvä. Ja pessimismi on mun mielestä hyvin itsetietoista. Ainakin jos mä mietin omaa pessimismiä, niin se on mulla siellä aika hyvin itsetietoista, että mä teen se sillä tavalla, että mä ikään kuin tiedän, että en mä nyt oikeasti ihan niin pessimistinen asiasta, mutta mietinkin vaan pyrin ajattelemaan niin, koska sitten ei tosiaan tarvitse pettyä siinä kyseisestä asiasta. Ja sinällään se, että jos me nyt otetaan pessimismi vastakohdaksi optimismin, niin kummatkin ovat täysin yhtä väärin käytettäviä. Yltioptimismi siinä, että mä oon silleen jatkuvasti joka ikisestä Assassin's Creed ja Call of Duty-pelistä, että niin kuin jes, tää tulee varmaan vihdoinkin innovoimaan tämän koko sarjan, tai että Ubisoft oikeasti nyt pystyy varmasti tekemään näin ja EA ja bla bla bla. Niin, tai sitten samaan aikaan pessimisti siinä, että niin kuin, okei, mikään peli ei koskaan tule olemaan hyvä ja jotenkin tälleen. Et mä en itse pysty jotenkin näkemään vaan silleen, että toinen on selkeästi parempi kuin toinen. Se ainoastaan vaan se, että miten sä teet sen asian suhteen. Ja tietenkin se voi olla jollekin henkilölle, joka on luonteen piirteiltään ja muuten hyvin optimistinen ja positiivishaluinen, niin on lamaannuttava olla semmoisessa keskustelupiirissä, jossa on toisinpäin, mutta se on yhtä päälle lamaannuttava se, että joku, jonka luonteen piirteeseen kuuluu olla hieman pessimistinen, joutuu olemaan keskusteluyhteydessä, joka on hirveän optimistinen. Se on niin kuin tämmöisiä hyvin perustavia niin kuin erilaisia aaltotasoja ihmisillä, jotka sitten ei vaan käytännössä niin hyvin toimi yhteen. Joka toki mä yleensä pyrin vaan neutraaliin keskusteluun, eli mä yritän jättää sen omankin pessimismin pois ja pyrkiä vaan mahdollisimman neutraalilla tavalla keskustella asioista, koska me tiedämme, että jos puhutaan pessimismiin taipuvaisen ja optimismiin taipuvaisen ihmisen yhteistä kommunikaatiosta, niin se voi mennä aika omituiseksi ja sillä, että kumpikaan ei ymmärrä toista, että, mutta se Jasonin kanssa juurikin tapahtui silloin, kun keskustelin hyvin hyvässä humalatilassa Xbox-bileissä. Tästä itse asiassa hypätyksestä ylipäätänsä, että miten journalistinen hypättäminen ei kauhean hyvin toimi pelialassa. Kuten se itse asiassa ei toimi kyllä elokuvien ja kirjojen muidenkaan suhteen, jonka takia sitä ei tehdä niin paljon, koska ne mediat on ollut vähän enemmän aikaa olemassa, niin se... No ehkä elokuvien suhteen, mietin. No kyllähän siinäkin on sitä hypätystä toisaalta. Jos mä nyt mietin siis kaikkia näitä vaikka Suicide Squadiin liittyviä asioita tämmöistä, totta kai sitä on. Ja mä en oikein osaa sillä ottaa otetta siitä, että onko Suicide Squadin juttu ollut erityisen kriittistä. No on se ollut aika kriittistä, kyllä täytyy sanoa. Että jos mietitään vaikka sitä, että minkälaiselta Jokeri näytti, niin kyllähän se aiheuttaa aika massiivisesti niin kuin negatiivista. Negatiivisuutta siitä asiasta. Ja käsittääkseni se traileri ei niin kauheasti auttanut sitä, että kyllä se niin vähän paransi sitä, että ihmiset niin näkee, että okei, no on tässä nyt niin jotain meneillään tämän Jared Leton kanssa, mutta silti me aika monelle ihmiselle.
Ja siis tietenkin, jos siis nyt puhutaan tästä pessimismistä ja siitä, että jos joku keskustelee, niin totta kai jos on lähtökohtaisesti niin, että ei ole mitään substanssia siinä väitteessä. No, mutta se taas kerran sama menee optimismiin, jos sä oot vaan silleen, että no, okei, tämä tulee olla hyvä, tämä tulee olla hyvä, sitten miksi se on hyvä, no koska se on hyvä. Ja samalla tavalla, että tämä tulee olla paska, tämä tulee olla paska, no miksi se on paska, koska se on paska. Eli ei ole mitään muuta kuin tautologiaa tai jotain kehäpäätelmiä tai muita, vaan että jos se vaan toistetaan samaa mantraa, niin totta kai. Mutta tietyllä tavalla, jos mä sanon, että seuraava Call of Duty, mulla ei mitään syytä pelata sitä, niin mä oon siinä oikeassa. Siis se on tietyllä tavalla vaan semmoinen päättely, minkä pystyy tekemään. Ei, jos sä pystyt, kyllä sä pystyt arvostelusta katsomaan, että onko tämä semmoinen peli, mistä mä voin nauttia. Jos mä katson Call of Duty, niin mitä se on, mitä sillä on tarjottavana, niin mä voin suoraan sanoa, että ei, en pysty nauttimaan tästä. Ja mulla on vielä vertailukohtana se, että mä oon pelannut Call of Duty niitä niin sanottuja hyviä osia. Mä oon pelannut Call of Duty 4, ja mä tiedän todella hyvin, että mitä on hyvä Call of Duty. Mutta jos se pystyy siitä uudistumaan erityisen paljon, niin ei, mulla ei mitään syytä koskea siihen pelisarjaan. Mä voin sanoa, että pelaamatta paskaa. Mutta se ei, ja siis mikäli Call of Dutyin tulisi jotain innovatiivisuutta, niin se varmasti jossain vaiheessa saisi mun huomion. Eli, mutta jos on silleen, että täällä on joku koira ja täällä on tämmöinen, niin sitten vähän silleen, okei. Mutta siis siinä tuleekin, että hei, okei, nyt tässä uudessa Call of Dutyssä voi tehdä näin ja näin ja näin, ja me tehdään tästä dynaaminen multiplattari ja jotain tämmöistä. Mä nyt heitän buzzwordeja tässä vaan, mutta se saa mun kiinnostuksen totta kai, enkä mä oo sillä, että okei, ne varmasti kusee sen tai muuta, paitsi sillä, että mä nyt ootan, että se julkaisu tulee ja katon vasta sitten, että mä en uskalla ottaa sitä riskiä siinä. Mä katson, että joissakin asioissa on vaan suurempi riski kuin toisissa. On paljon pienempi riski, että Fallout 4 on erittäin huono peli kuin vaikkapa Aliens Colonial Marines 2 tai jotain tämän tyyppistä. Tai että Assassin's Creed on yhtä vähän innovatiivinen kuin se edellinenkin iteraatio siitä. Ja mä tämä on siis tietyllä tavalla totta kai valmista pessimismiä, mutta siis pessimismiinkin liittyy se, että sä perustelet sen pessimismin itsellesi. Samalla tavalla sä perustelet sen optimismin itsellesi. Ja mun mielestä tässä ei ole mitään toinen parempi toista, vaan se, että mitä sä perustelet sen yleisen suhtautumisen johonkin asiaan. Ja kaikkien tunteiden kaikesta ei tarvitse olla positiivisia, vaan ne voi myös olla negatiivisia. Ja jostakin, siis se, ja se, että kokee jostain negatiivista tunnetta, niin ei tarkoita, että se on tietyllä tavalla epänautit. Nämä on nyt hämmentäviä ihmisen tunteenpuoli juttuja, puhutaan vaikka jostain katarsisjutuista tai muista. Mutta siis esimerkiksi vaikka se, että me katsotaan surullisia elokuvia, ja me käytännössä koetaan negatiivisia tunteita, mutta me ei käytetään kyllä koeta sitä negatiivisena asiana. Niin vähän samalla tavalla, että jos on pessimistinen, niin ei se ikään kuin sinällään ole negatiivinen tunne. Ja siis se liittyy, jos mä palaan vielä siihen luonteen piirteisiin, niin kyllä mä sanoisin, että pessimismissä on se, että se on hyvin vahvasti sitä, että jos sä oot sellainen vähän niin kuin maan päällä oleva tyyppi, joka maan päällä oleva tyyppi, ja nyt ei voi sitä käyttää jotakin ilmaista down to earth, mutta niin kuin, että sä oot vähän semmoinen flegmaattisempi ja oot vähän sillä tavalla, että sä et kauheasti osaa innostua silleen asioista niin kuin ennen niitä tai muuta, että sä et ole semmoinen hyperaktiivinen tyyppi, niin sulla on se pessimismi on semmoinen luontaisempi reaktio. Ja se on vaikka semmoinen, mihin sitten, niin kuin jos joku on erilainen luonteeltaan, on vähän semmoinen, että sillä on enemmän tapana käsitellä asiat eri tavalla, niin pitää tietyllä tavalla tottua vaan siihen, se on erilaisia ihmisiä. Et mä en ole itse valmis sanomaan, että meidän pitäisi jollakin tavalla taistella pessimismiä vastaan. Jos me puhutaan jostain täydestä jostain nihilistisestä tai tämmöisestä, että niinku, millään ei ole mitään väliä, ihan sama, kaikki on paskaa, niin totta kai, mutta se on mun mielestä ihan samalla tasolla tosiaan kuin yltiöoptimismikin, että niinku, ei sinällään mitään ihmeellistä suuntaan tai toiseen enempää, tai niinku, nimenomaan vain toiseen suuntaan. Ja Jason puhutaan sitä viime 3 messun live-seurasta nelinpeli Irkkanavalla, että se oli niin negatiivista nihkeilykirmara, että oli pakko poistua koneelta. Niin en mä tiedä siis, onkohan siinkin sitten joku
Mielestäni se vaatii ehkä sillä tavalla, että ei, niinku, ei välttämättä pidä itse yhdistyä siihen, että, niinku, että siinä on jotenkin jännä asia ihmisellä, että kun jollakin on eri tunne kuin sulla, niin sulle tulee sellainen tunne siitä, että se jollakin tavalla vastustaa sun kokemaa tunnetta tietyllä tavalla. Siis jos mä oon hyvin vihainen ja mulle tulee vastaan hyvin iloinen ihminen, niin mulle tulee heti semmoinen olo, että mun pitää jotenkin perustella se, että miksi mä oon hyvin vihainen. Eli mä käytännössä suutun entisestään siitä, että joku on iloinen ja se on niin erilainen tunne kuin mikä mulla on. Ja mun pitää jotenkin, mulle tulee vähän tietty hämmennys siitä. Niin samalla tavalla, jos Jason kokee jotenkin, että se on positiivinen ja todella mukana siinä asiassa, että okei, hitsi, nämä tyypit on ihan eri tunnetasolla kuin minä, että nyt mun pitää jotenkin, perustella tätä, että miksi mä tunnen sitten positiivisesti, ja sitten siinä niinku rupeaa ärsyttää se, että okei, hei, miksi kaikki ei vaan olla positiivisia, miksi pitää olla negatiivinen, ja jotenkin tosi ironisesti siitä itse tulee hyvin negatiiviseksi niin mielenlataukset siitä ja muuta, jonka takia totta kai sitten yllättäen poistuukin siitä kyseisestä tilanteesta, mutta mä oon aina itse kokenut, että huumori on hyvä keino, että mä tykkään paljon mieluummin, tai no vähän riippuu tilanteesta, mutta mun mielestä pessimismi on hyvä kyllä, siis jos haluaa jollakin tavalla vähentää tätä, että ne ihmiset, jotka ei ole välttämättä siinä pessimismin aaltopituudella, niin jollakin tavalla voi osallistua siihen niin käyttää huumoria. Ja mun mielestä sitä huumoria on käytettykin paljon. Ja mä veikkaan, tai mä tiedän siis, mitä Jason tähän sanoisi, mutta mä veikkaan, että niinku, jos joku tämmöinen optimistisempikin ihminen, niin tämmöinen huumori voi hyvinkin pelata, koska sitten sen kuitenkin vähän tietyllä tavalla tehdään se vähän positiivisemmin. Totta kai se voi olla aika naljailevaa huumoria ja muuta. Tietenkin sitten, jos puhutaan siitä, että ennen kaikkea oli paremmin ja bla bla bla, no siis tietenkin sekin, että jos sanotaan, että ennen kaikkea oli paremmin, ehkä nyt ei näin yleistä lausetta, koska se ei tarkoita mitään, eikä sillä oikein ole mitään pohjaa. Mun mielestä yksittäinen ihminen ei koskaan voi sanoa niiden muistoihin perusteella, että onko se ennen kaikkea ollut paremmin, ja todennäköisesti koska ei ole ollut. Mutta silläkin on oma arvonsa, jos me voidaan ottaa historiasta jotain esimerkkejä, missä asiat on tehty hyvin ja vertailla niitä nykypäivänä. Tämä on varmaan itsestäänselvää, mutta se vaan tuli mieleen tämmöisenä pointtina vaan siitä, että voidaan verrata yhä johonkin todella vanhain peleihin, sille Heroes 3 oli se todellinen peli näissä, tässä kentässä tai muuta. Mutta siis mä en osaa jotenkin välttämättä nyt mitenkään yhtyä tämmöiseen, että pelaajien kuormittava pessimismi puristaa ilmakirjaimet, varjostaa näkymiämme, kaikki on paskaa ja kusetaan kaikkialle. Tästä se niin kuin vähän tulee itse asiassa jotenkin vähän omituinen viba siitä, että on tämmöistä vähän, no okei, totta kai tässä on tarkoituksellista liioittelua pakostikin, kun puhutaan tämmöistä tekstistä, tekstimuodosta, että vähän kirjoitetaan tällainen, ehkä nytkin vähän kieliposkellakin. Mutta ei, pessimismi ja innottomuus ei mun mielestä ole niin kuin edelleenkään vastakkaisia asioita. Ja sitten sekin, että otas nyt tämän. Okei. Okay. Missä kohtaa se oli? Niin et se, ja siis, että onko se tosiaan niin kuin mikä sellainen asia, mikä pitäisi erityisesti kitkeä. Nelinpeli on sitoutunut. Mä siis näen, että nelinpelin hyvä puoli on se, että jos se nimenomaan pyrkii tuomaan tämmöistä viestiä, jota se kokee, että ei tuoda tarpeeksi. Mutta mä niin kuin en missään nimessä toivoisi, että vaikka tällainen niin sanottu nelinpelin positiivissävytteinen näkökanta jollakin tavalla yhtäkkiä olisi se valtavirta. Et mä koen juurikin, että meillä on ihan hyvää tilausta molemmille. Ja siis täytyy sanoa, että esimerkiksi itse on, siis
En mä tiedä, ei musta tuntuu, että olevan mitään kokonaisvaltaisesti pessimistisiä ihmisiä ihan kauheasti. Mutta jos mä nyt mietin niin kuin YouTubesta, mitä mä tykkään paljon seurailla sellaisia henkilöitä, no okei, sanotaan nyt, että joku Zero Punctuation nyt on vähän sillä, että kun se on tyylillisestikin tarkoitettu tämmöiseksi ylikyyniseksi, että se huumori perustuu siihen, niin sitä nyt on huono ehkä ottaa esimerkkinä. Mutta se nyt ehkä esimerkkinä oikein siitä, että sitä voi huumorin kautta tuoda näitä todella synkkiä näkemyksiä tietyllä tavalla. Mutta ainakin niin kuin Jim Sterling ja sitten Total Biscuit, niin kummatkin tietyllä tavalla aika suorasti ja negatiivissävytteisesti ja pessimististi ja kyynisestikin suhtautuvat asiaan, yllättäen Cynical Brit kyynisesti suhtautuu asioihin. Mut heillä on hyvin paljon asioita, mistä innostuvat hirveästi ja heiltä näkee aina välillä niitä videoita, missä ovat ihan oikeasti todella innoissa, jos taisi niin kuin, että jes, että niin kuin, vaikka Jim Sterling oli hyvin noissa amiiboista ja sitten tapahtuikin jotain liittyen amiiboihin, että ei voi olla enää ollakaan niin innoissa. Ja, Total Biscuitissa näkee ihan oikeasti tosi isoa innostusta aina monessa niin kuin ihan niin kuin Starcraftiin liittyvissä asioissa muissakin, mutta niin kuin, kun se tekee niitä ensi juttuja noista India-peleistä, niin se joskus innostuu todella paljon jostain todella hienosta mekaniikasta, josta joku India kehittää, voi innovoida niin paljon. Vaikka se peli ei olisikaan niin hyvä, mutta siinä on joku yksi mekaniikka, joka on niin älyttömän mielenkiintoinen, että se pystyy innostumaan siitä. mä en tiedä sinällään, mihin ihmistyyppiin edelleenkään sinällä. Mä en nyt pysty tietyllä tavalla muodostaa ihan tarkkaa kuvaa tästä, mutta se kuva tuntuu mun mielestä olevan hyvin stereotyyppinen, tai semmoinen ei stereotyyppinen, mutta ehkä semmoinen, että se ei oikeasti ole vastaava, se ei vastaa ketään ihmistä, että se on niinku semmoinen äärimmäinen muoto siitä ihmistyypistä. Mutta mä toivoisin, että Jasonille ei pysyisi vieraina mukamas kriittisesti suhtautuvat mustan vyön muturhuulet, koska mun mielestä on ihan, ihan tervettä ihmisellä nimenomaan jutella eri tyyppisten ihmisten kanssa. Ja siinä vaan siis se, että siis ehkä jos mä vielä puhuin tosta, että jos mä oon vaikka hyvin vihainen ja joku on hyvin iloinen, että meillä tosiaan tulee semmoista hirveätä niin tietyllä tavalla kitkaa ihmismielessä, niin se on ehkä jotenkin, että kun ne asiat ottaa jollakin tavalla niin henkilökohtaisesti tietyllä tavalla, että siihen aina kytkee jonkun suuremman tunteen sillä, että joku on pessimistinen, miksi kaikki on pessimistisiä ja kyynisiä, vaikka siinä on se yksi ihminen, se on sun edessä, niin kuin, että voit taas sen yhtenä ihmisenä, eikä sillä tehdä siitä semmoista suurempaa eksistentiaalista kriisiä tietyllä tavalla. Ja tässä lopussa on tämä lausahdus pessimismi on älyllistä pelkuruutta, niin se ei pidä paikkaansa, ellei kyseessä ole se, että miten sen pessimismi tosiaan, miten sitä tekee sitä pessimismiä. Jos pessimismiä tosiaan tekee ilman mitään substanssiaalisat vaan, että tämä on paskaa, koska tämä on paskaa, niin silloin se on älyllistä pelkuruutta. Mutta jos pessimismissä on jotain substanssia, jossa pystyt perustelemaan sen, että miksi sä oot pessimistinen ja miksi sä oot nimenomaan pessimistinen etkä optimistinen, niin siinä on kaikki älyllisyys mukana siinä asiassa. Koska lähtökohtaisestihan sun ei tarvitse suhtautua kaikkiin asioihin positiivisesti. Kyllähän raiskauksestakin löytää jotain positiivista, mutta me varmaan yleisesti suhtaudutaan siihen lähtökohtaisesti negatiivisesti. Ja yleisesti siis pessimismihän on nimenomaan nyt tämmöinen negatiivinen asia. Ja mä itse näen lähinnä, että pessimismi on tietyllä tavalla, sehän liittyy tulevaisuuteen jollakin tavalla. Eli tulevaisuudessa on jotakin. Ja jos sulla on, kun sä valitset pessimismin tai optimismin, niin sä käytännössä valitset, että mitä se todennäköisesti tulee enemmän olemaan. Tuleeko se todennäköisesti olemaan positiivista vai negatiivista? Tämä on niin kuin yksi osa, mitä mä näkisin ainakin niin kuin näissä kaksinaisuuksissa, tai tässä kaksinaisuudessa. Mutta sen lisäksi tietenkin voidaan nähdä myös tämmöinen asia, että jos on lähtökohtaisesti aina pyrkii optimismiin tai pessimismiin, niin sitten toisen osan voi olla se, että vaikka et pyrkii näkemään aina jossain jotain positiivista. Se on mun mielestä toinen osa sitä. Ja siinä sitten ehkä mennään tosiaan enemmänkin tämmöiseen. Mä nyt yritän miettiä, mikä tässä on niin sinällä, että onko tämä niin kuin jonkunnäköinen elämän filosofiatyyppinen juttu vai onko se oikeasti jotain konkreettista, koska mä en mun mielestä näen yhä sen, että jos sä jollakin tavalla väkisin yrität etsiä jostain jotain positiivista, niin se
tietyllä tavalla on yhtä huono asia, kun sä väkisin yrität etsiä jotain negatiivista. Et mun mielestä semmoinen niinku terveellisin tapa olisi just se, että se jollakin tavalla punnitset juurikin sitä, että tuleeko se todennäköisesti olemaan negatiivisempaa vai positiivisempaa, suhtaudutko siihen varauksellisemmin vai et. Ja sitten se, että myös se tunne siitä, minkä sä koet, että mitä sä koet sen. Eli jos nyt vaikka tosiaan kyseessä on nyt se, että vaikka Konami tekee pachinko-pelin jostain, niin siinä voi ihan syystäkin ehkä kokea itseänsä hyvin loukautuksista pelifransossia kohtaan, mutta joka tapauksessa, niin, mä ehkä vaan toivoisin, että me voitaisiin löytää armoa molemmilla asioilla käytännössä, ja voitaisiin kritisoida ilman perusteita tehtyjä päätöksiä. Mun mielestä on ehkä sinällään se yksinkertaisin tapa. Ja ymmärtää se, että jotkut ihmiset on lähtökohtaisesti vaan pessimistisiä yksinkertaisesti, ja jotkut on lähtökohtaisesti optimistisempia. Siinä ei ole mitään eettisesti väärin, eikä siinä ole mitään, jos mä ajatellaan ainakin aristoteellisen hyveetiikan kautta, että on jotain hyveitä, niin mun mielestä me ei voida sanoa pessimismiä minkäännäköisesti pohjeeksi siinä, missä optimismi on aina joku absoluuttinen hyvä tai muuta. Et, molemmat on vähän niin kuin tunteita, eli kaikki on kiinni siitä, että miten sen kanavoi. Ei se, että mitä kokee. Ja näin. Ei ole muuta.